Tuo pystynkaan mahdollisimman sitä, että 15-vuotiaiden poikien 800 metrin kilpailu käynnistyy juostaan kahdessa kilpailuajassa ja ensimmäinen erä jo täydessä vauhdissa. Juha-Matti Brustrom, Oulu Pyrintö, kakkona seuraavassa vaiheessa Tommi Halonen, Isä ja Visa. Jorma laittaa meidän taivalta, kun porukka saapuu tähän etusuoralle. Kakkoseksi tässä vaiheessa on nyt noussut Heinäveden yleisurheilijoiden Mikko Kaha. Brustromin veto kuitenkin vielä vahvan näköistä. Hyvä Juhis! Tämä kaarteeseen. Hyvä Juhis! Brustrom menee johtaan. Ja kakkosena. Mikko Raala ohittaa tämän. Ja taitaa ohittaa lyhyesti ennen sanomaan sen tarkemmin tuosta. Aivan sama. Sille kerrottiin, että loppuun.